Mä oon tässä kävelyllä ja kuuntelen tätä Iidan kutsu minut -kirjaa. Tässä oli semmoinen kohta äsken, jossa tämä kertoja Veera pohti, että onko mahdollista oikeastaan kokea sellaista kotiin palaamisen tunnetta koskaan. Vai onko semmoinen kaipauksen tunne jotenkin pysyvä. Ja tämä liittyy siis siihen, että tällä päähenkilöllä ei ole siis isä ollut läsnä hänen elämässään kunnolla koskaan, ja kirja siis käsittelee tätä niin kuin teemaa, mitä tämä, millainen kokemus, elämänmittainen tavallaan kokemus se on, kun tuntuu, että puuttuu se isä ja mihin kaikkeen se vaikuttaa. Ja pidän tästä kirjasta paljon, tämä musta, tässä on hyvä rakenne ja hyvin semmoinen rauhallinen, samaan aikaan niin kuin kaunis, mutta analyyttinen tapa niin kuin pikkuhiljaa edistää tätä storia, niin on tosi jotenkin toimiva ja koskettava ja jännitteinen, mutta luontava ja jotain kaikkea tämmöistä, mutta mä vaan huomasin jossain vaiheessa ajattelevani, niin kuin, että mitä tää nyt sitten koko ajan puhuu tästä, että sillä ei ole isää, että mikä se nyt on isässä lopulta niin ihmeellistä, että en mä koskaan niin kuin ajattele itse, että isä on jotenkin super duper tärkeä, että ei se ole mulle niin merkityksellinen hahmo, vaikka niin kuin voisinkin kuvitella, koska mun isä on ollut mulle aina tärkeä ja mulla on hyvät välit hänen kanssa. Ja sitten tietenkin seuraava ajatus, joka mulla oli, niin oli se, että juuri siksi, että mulla itselleni on aina ollut isä, niin se on asia, jota mun ei tarvitse miettiä koskaan. Ja ehkä juuri sen takia mulla ei ole koskaan tämmöistä kaipauksen tunnetta, josta tämä Veera puhuu. Että aina oikeastaan kaipaus johonkin niin kuin kotiin, että joskus voisi kokea sellaista rauhaa. Niin mulla on tuolla aina ollut se rauha. Enkä mä tiedä, mikä se johtopäätös tästä on muuta kuin se, että jotenkin ketään kirja hienosti osoittaa sen, että se mitä meiltä puuttuu on aina se, mikä meidän elämässä on eniten läsnä ja miten se niin kuin määrittää meidän elämää. Ei se mitä meillä on, vaan se mitä meiltä puuttuu. Kuuntelet kirjoittamisesta podcastia. Mä oon Erkka Mykkänen, kirjailija ja kirjoittamisen opettaja. Tässä jaksossa mä keskustelen Iida Pimenoffin kanssa siitä, miten hän kirjoitti esikoisteoksensa, romaanin Kutsu minut. Tervetuloa mukaan. Terve. Siellä sitä taas kuunnellaan ja täällä suuta auellaan. Tässä jaksossa mä keskustelen Iida Pimenoffin kanssa hänen esikoisteoksensa romaanin Kutsu minut -kirjoittamisesta. Kyseessä on niin sanottu kaupallinen yhteistyö VSOY:n kanssa. Vai pitäisiköhän tätä nyt sitten kutsua mainokseksi? Mun on pakko rehellisyyden nimissä sanoa, että kaupallinen yhteistyö tuntuu jotenkin vastaavan enemmän totuutta kuin ne sana mainos. Mä en jotenkin koe mainostavani Iidan kirjaa, vaan puhuvani ja keskustelevani siitä hänen kanssaan ihan samalla tavalla kuin muissakin tämän podcastin jaksoissa, joissa on kirjailijavieraita. Ennen kuin mennään tähän Iidan kanssa käymään keskusteluun, niin Instagramin käyttäjät huomio. Mä nimittäin arvon Instassa yhden kappaleen tätä Iidan kutsuminut -romaania. Jos kirja siis kiinnostaa, niin me ihmeessä Instagramin puolelle ja käy heittämässä joku kommentti mun uusimpaan päivitykseen. Me arvotaan sitten VSOYn kanssa kaikkien kommentoijien kesken tää kutsuminut -kirja, jonka saat sitten voittajana suoraan postissa itsellesi. Toivon, että kommentteja satelee. Mullahan ei ole mitenkään super paljon niistä seuraajaa ainakaan tällä hetkellä johonkin Sabina Särkkään verrattuna, niin olisi tietenkin kiva, jos voisin olla sinne VSOYn suuntaan polleena, että kattokaa miten paljon kommentteja. Että todellakin teidän kannattaa maksaa mulle tästä. No niin. Kiva, kun kuuntelet kirjoittamisesta podcastia. Saat multa nyt luvan rentouttaa sun kasvot, poistaa
turhat jännitykset. Ehkä voit kuvitella, että tämä on jonkinlainen jooga kautta meditaatiohetki, jossa sun ei kerrankin tarvitse suorittaa mitään. Ei tarvitse edes kirjoittaa. Voidaan vaikka sopia tässä, että voit kirjoittaa sitten heti tämän jälkeen. Hyvä, terve. Mitäs meneepi? No ihan kivasti. Vähän jotenkin jännittää. Mä vähän niin kuin tein muistiinpanoja tästä ja sitten mä ajattelin, että mä ehkä mokasin sen. Mä yritän olla silleen, että mä en ole niin kuin harjoitellut liikaa. Joo, no mutta mä voin sitten jotenkin rikkoa, rikkoa tilannetta, jos tuntuu siltä, mutta ei hätää. Itse asiassa voisitko kertoa aluksi vähän, että mitä oot viimeksi kirjoittanut? Mitä fiktiivistä oot viimeksi kirjoittanut? No mä oon kirjoittanut ihan ensimmäiset tosi hapuilevat virkkeet mun seuraava romaani. Okei. No vaan. Sähän voisit vaikka vuoden olla vaan, että et tee mitään ja nautiskele tästä, että oot saanut kirjan tehtyä. No mä jotenkin ajattelin, että niin kävisi, mutta sitten mulla kävi semmoinen tosi jännä, en mä tiedä, onko se jännä, mutta semmoinen, joka kuulosti ennen kuin mä itse ryhdyin kirjoittamaan, ne kuulosti ihan hullulta, kun kirjailijat saattaa sanoa, että ne kuuli jonkun äänen. Mutta mun mielestä ehkä noin 2 viikkoa sen mun romaanin ilmestymisen jälkeen, niin Tyyne, niminen vanha nainen ilmestyi mulle. Okay. Ja alkoi kertoa tarinaansa. Ja mä oon vähän nyt sitten niinku Tyyne vie mua. Wow. Että, kuulostaa hyvältä. Kuulostaa harhaiselta, mutta mut se on jotenkin siis tosi niinku vahvasti tuli, että välillä niin vahvasti, että mulla on myös välillä tullut sellaisia epäilyksiä, että uskallanko mä nyt lähteä Tyynen matkaan, mutta Tyyne jotenkin niinku, Tyyne haluaa, Tyyne on siis mummo, jolla on menneisyys isolla ämmällä. Ja sitä tarinaa, niin olisi ehkä nyt sitten tulossa. Okei, hyvä. No mut ruvetaan lähestymään tätä sun jo ilmestynyttä romaania, Kutsu minut. Ehkä mun alussa tekisi mieli sulta kysyä ihan vaan, niin kun, että millainen kirjoittaja sä olit lapsena? Oliko sulla suhdetta ennen luovaan kirjoittamiseen lapsena jo? Ja jos, niin millainen? No mulla oli ennen kaikkea niin kuin suhde kirjallisuuteen tai kirjoihin, eli mä oon oikeastaan sellainen klassinen lukutoukka-tyyppi ollut, tai mitä klassinen lukutoukka ehkä tarkoittaa, paitsi sellainen niin kuin yksinäinen rillipää, joka on välillä aika paljon yksin ja sitten löytää sen turvan ja paikan olla kirjallisuudesta. Mun lukeminen jossain kohtaa ehkä ennen yläasteikä on ollut jopa aika semmoista eskapistista, että semmoinen niin kuin, muistan semmoisena oikein kipeänä, siis kyllähän sen tuntee vielä näin aikuisenakin, mutta varsinkin se on lapsena niin kuin semmoinen kipeä tunne, kun joku kirja loppu ja siihen maailmaan ei enää päässyt. Että se fiktion maailman ja todellisuuden välinen kuilu oli jotenkin välillä vaikeakin kestää. Ja siihen aikoihin, niin kyllä mulla joku kirjailijahaave on ollut pienenä, että mulla siis löytyy semmoisia muistikirjoja se Kiinakaupasta tai jostain tuolla oli Boulevard, oli semmoinen Kiinasoppimista tai semmoisia tietynlaisia muistikirjoja, ja niihin on semmoisia kirjoitettu suureellisesti joku, mä en tiedä, onko niin kirjallinen nimeä, mutta niissä on saattanut alkaa, että ensimmäinen luku, sitten mä oon saattanut laittaa sinne myöhemmin, toinen luku, vaikka siitä puuttuu jo tekstiä välistä, semmoisia aloituksia, jotka on aina tyssäs hyvin nopeasti, ja että mä oon niinku lukija ollut ennen kaikkea, ennen kuin mä olin niinku kirjoittaja, niin mä oon lukenut ja niinku rakastunut kirjamaailmaan. Sitten mulla tapahtui sellainen, joka ehkä liittyy musta tähän mun polkuun kyllä, että ehkä noin yläasteikäisenä, niin mä tulin pois sieltä fiktiomaailmasta. Mä en nyt suoraan lakannut olemasta lukutoukka, mutta mulla tapahtui sellainen iso murros, mä aloin olemaan ihmisten kanssa. Ja silloin mulle ilmaisun muodoksi oikeastaan aika pian niinä vuosina, niin mä aloin valokuvata, ja valokuvaamisesta, silloinhan se oli vielä analogista, niin, eli koko siitä prosessista, niin siitä tuli mulle niinku tapa olla ihmisten kanssa, ja ihmisten kanssa jotenkin ilmaista itseäni. Ja musta se sosiaalinen aspekti oli mulle jotenkin tosi tärkeä, että mä oon niinku miettinyt, kun mä miettinyt omaa taiteiden polkua, niin kun mä oon tässä ollut tehnyt sen noin 20 vuotta valokuvataiteilijan duunia ja nyt tehnyt tämän esikoisromaanin, niin että mä en olisi varmaan aikaisemmin pystynyt kirjoittamaan, vaikka ehkä olisi ollut
niin kuin halujakin, mutta se eristäytyminen ja yksinäisyys, mitä kirjoittamisprosessi vaatii niin suuressa mittakaavassa, niin mä en olisi varmaan jotenkin aikaisemmin niin kuin pystynyt siihen. Että mulla on ollut jotenkin tärkeä, paitsi olla ihmisten kanssa, niin ehkä niin kuin näyttää itselleni, että mä pärjään ihmisten kanssa. Mä tiedän, saatko sä tästä kiinni. Joo, mutta saan. Tosi mielenkiintoista jotenkin toi, että lukeminen oli sulle niin kuin eskapismia ja jotenkin sitten niin kuin yksinäisyyden tunteen lievittämistä lapsena. Ja sitten niin kuin aikuisuudessa valokuvaus oli ehkä myös, niin kuin nyt tuli vaan jotenkin tämä yhteys, että yksinäisyyden tunteen välttämistä myös siis, että mä olen ihmisten kanssa. Mutta kirjoittaminen olisi edustanut sulle tavallaan yksinäisyyttä, koska siinä olisi tainnut kohdata jotenkin itsensä enemmän. Onko tässä, vedinkö mä liikaa lankoja yhteen? No ei varmaan just noin, ja sitten kirjoittamisen prosessi, kyllä mä nyt tuossa esikoisteosta tehdessä, niin kyllä mä, niinku, mä välillä kelasin, että vaikka taiteilijuudesta on niinku kokemusta, niin onhan siinä niinku mielenterveys kovilla. mä koin näin, että se on niinku, että paitsi se on niinku pitkä prosessi, valokuvataide on mua palvelu sen takia myöskin aikaisemmin, että mä oon kärsimätön ihminen ja haluan nähdä työn tulokset aika nopeasti, ja siihen romaanin kirjoittaminen on ihan, niin kuin, ihan vastakkaista. Se on niin hidas prosessi, ja siinä on niin paljon sitä, paitsi yksin olemista, niin sellaista, mä oon perheellinen ihminen, niin mä huomasin, että silloin kun on joku syvällä kirjoitusprosessissa, niin sitähän niin kuin jotenkin eristäytyy. Kyllä mä niin kuin olen perheelleni ja lapseni läsnä, mutta esimerkiksi ystävyyssuhteet varmaan on kärsinyt jollain tapaa. Tässä on nyt ollut korona-aika, että se on ollut ehkä päästänyt mut pahasta jollain tapaa, koska kaikki on joutunut olemaan enemmän tai vähemmän eristyksissä, mutta niin kun, se prosessi on niin kun musta semmoinen erakkomainen eri tavalla kuin mihin mulla aikaisemmassa elämässäni on ollut valmiutta. Niin kuin tuossa kerroitkin, niin valokuvataiteilijana olet tehnyt urasi tähän asti pääasiallisesti. Niin mitä sitten tapahtui? Mistä sai sitten alkunsa tämä Kutsu minut -romaani? Muutamia vuosia sitten, eikö niin? Joo, siitä on nyt, mitäkään siitä on, olisiko sitten kohta 5 vuotta. Tuo romaanin lähtökohta on omakohtainen sillä tavalla, että aivan kuten sen romaanin päähenkilö Veera, joka isänsä 80-vuotispäivänä oivaltaa, että ei ehkä koskaan tule hyväksytyksi osaksi isänsä elämää ja perhettä, niin mulla on ollut vastaavan tyyppinen hetki mun elämässä. Eli niin kuin tajusin, että sellainen ehkä niin kuin haave tai toive, jota aika pitkälti tiedostamaton haave tai toive siitä, että mä joskus saisin viettää enemmän aikaa oman isäni kanssa ja tutustuisin häneen, niin että se ei ehkä, tai siis todennäköisesti koskaan toteutuisi. Ja mä niin kuin ajattelin, että se varmaan vähän liittyy paitsi mun isän ikään, niin varmaan myös omaan ikääni, eli jossain kohtaa 40 paikeilla ehkä, niin tulee myös sellainen niin kuin, elämän rajallisuus tulee vastaan, eli tavallaan niin kuin alkaa jotkut ovet sulkeutua tai tajuu, että sellaiset pitkäaikaiset haaveet, ei kaikkea ei saa, mistä on joskus nuorempana unelmoinut. Joka tapauksessa se hetki oli mulle niin kuin hätkähdyttävä, vaikka mä isäsuhdettani olinkin pohtinut, ja mä siitä silloin tein semmoisen lyhyen tekstin, joka oli noin vuorokauden verran mulla somessa, ja tästä omasta isäsuhteestani, ja VSO:n Anna-Riikka Karlsson, joka sattui kuulua mun tuttavalle, me ei tunnettu silloin kauhean hyvin, oli lukenut sen tekstin, ja Anna-Riikka laittoi sitten viestiä, että hän nyt tälleen vähän niin kuin intuitionsa nojautuen, niin että sanoo, että jos meinaan joskus pidempään kirjoittaa, niin hän on siitä kiinnostunut tai haluaa siis sen lukea. Ja sitten me vielä tavattiinkin Anna-Riikan kanssa, ja se oikeastaan sitten käynnistyi mulle semmoisen niin kuin prosessin, että tavallaan musta tuntui jotenkin, että Anna-Riikka näki musta jonkun semmoisen latentin toiveen, ehkä tavallaan teen no jonkun sellaisen tavallaan, niin kuin, että jotain, mitä mä en ole itsekään ehkä sit uskaltanut itsessäni tunnistaa, että
että se niinku vähän niin kuin bensaa liekkeihin tai sen hyvin, hyvin varovasti kytevään pieneen tuleen. Kauheasti mä pohdin sitä silloin, että uskallas mä tälleen melkein, niin kuin, tai niin, mitä mä olin silloin vähän päälle mä muistan, no, kuitenkin nelikymppisenä, että sehän on tietysti aika niin kuin iso riski. Valokuotaiteilijana mulla oli jo se pohja, että mulla oli tavallaan pohjaa hakeva kaapurahoja, ja mulla oli ne aikaisemmat näytöt, niin sitten kun vaihtaa taiteenlajia, niin ei olekaan enää näyttöjä, vaan on ihan, ihan noviisi. Niin, niin sitä mä niin kuin pohdin, että koska mä tiesin, arvasin, että se on iso satsaus romaanin kirjoittaminen. Mutta kyllä mä sit se kutkutteli mua ja mä ryhdyin kirjoittamaan. Mä tein varmaan vuoden verran sitten, tein semmoista versiota. Mä en lähtenyt kirjoittamaan niinku sitä, että vaikka tämä lähti semmoista omakohtaisesta, niin sitten se oli kuitenkin mulle selvä, että mä haluan tehdä romaanin. Mä tein niinku fiktiivisen romaanin. Mm. Mä tein semmoista kolme eri, ne taisi olla hän kertoja, mutta siis kuitenkin kolme eri tarinalinjaa ja semmoisen hässäkän. Tein sitä vuoden verran vähän muiden töiden ohessa, mutta kyllä mä siihen satsasin tosi paljon. Ja sitten mä laitoin Anna-Riikalle viesti, että nyt olisi luettavaa. Ja Anna-Riikka ja sitten Mikko Rouhiainen, joka sitten oli valikoitunut mun kustannustoimittajaksi, niin luki tämän hässäkän. Ja mä olin vuoden verran sitten pakertanut. Ja palaute oli aika tyrmäävä. Tai ei ollut siis kohteliasta palautetta, mutta sillä että mä sitten niinku vähän hätäpäissäni olin silleen, niinku, että onko tässä mitään, niinku, näette sitä mitään mahdollisuuksia, että tämmöistä voisi julkaista, niin se oli aika se, että no ei nyt oikeastaan. Mikä se, jos haluat vähän niinku raottaa, että mikä siinä oli sitten se palautteen ydin, että mikä siinä hässäkässä oli, niin miksei vielä lähtenyt? No en tiedä, en mä sitä kysely, niin sehän on varmaan vähän se, niin kuin se taika, että joko toimii tai ei toimi, niin se ei niin kuin toiminut. Ja mä muistan, että me tavattiin silloin siis Rouhiaisen Mikon kanssa eka kertaa, ja mä muistan sen tapaamisen tosi hyvin, koska me tavattiin musta ensimmäisen kerran, ja ehkä molemmat vähän oltiin vähän epäluuloisia toistemme suhteen. Ja sitten Mikko silloin niin kuin ehdotti mulle, että mitä jos kirjoittaisit tätä yksikön ensimmäisessä, että se on kirjallisuudessa niin kuin tosi vahva keino tuoda tai luoda yhteys lukijan ja tekstin välille. Jotain muutakin varmaan Mikko sanoi ihan hyviä ajatuksia siinä. Ja mä lähdin sitten jotenkin tosi ristiriitaisista tunnelmista pois siitä tapaamisesta ja laitoin jotain sosviestejä muutamille ystävilleni, jotka kirjoittaa tai on tukenut mua tai on kustannusalalla. Ja yksi mun tosi pitkäaikainen tärkeä ystävä, joka on kustannusalalla, ei itse kotimaista kirjallisuutta toimita kuitenkaan, niin sanoi mulle jotenkin silloin näin, että kun mä kuuntelen noita kotimaisen kirjallisuuden kustannustoimittajia, niin useimmiten se, mistä ne niin kuin sit harmittelee, on se, että jos kirjailija aina vaan laittaa sen saman käsiksen ja tekee vaan tosi pieniä muutoksia, että sitä ne aina harmittelee. Sitten mä olin niin kuin siitä en mä olin niin kuin suivaantunut siis tietenkin Anna-Riikalle ja Mikolle, vaan mä olin vähän niin kuin enemmän pettynyt. Mä olin ihan kokeillut kepillä jäätä, että lähtisikö, ja sitten mä olin vähän se, että no ei lähde. Niin ja vielä sitten pyydetään niin, että kirjoita meille, jos sanotaan, että niin. Mutta siis mullahan ei tosiaan ollut sopimusta siinä vaiheessa ollutkaan. Sitten mä niin kuin jäin miettimään näitä mun ystävän sanoja, ja sitten mä olin siinä, että okei, että nyt mä oon niin kuin nöyrä, että mä suhtaudun tähän niin kuin, tämä ei ole pyhä tämä mun teksti, että mulla on se tarina, joka mä haluan kertoa jossain siellä niin kuin alla, se oli mulle tavallaan selvää, se jonkinlainen kehitystarina tai kasvutarina tai hyväksymistarina tai miksikä se nyt halukaan nimittää, että se on siellä, mutta se miten mä kerron sen, niin nyt mä teen sen, mä ajattelen sen tosi eri tavalla, ja mä vaan teen sen tosi eri tavalla, että mä niin kuin saanko tuohon väliin heittää? Eli voiko jotenkin luonnehtia näin, että se oli eka, kun niin kuin sanoit, niin, että kolmen hän-kertojan niin kuin, story, mutta sitten se muutos oli se, että sä kerrotkin sen minä-muodossa niin, että rakenteesta tulee sellainen, että on vähän perinteisempi tavallaan, että takaumia ja nykyhetkiä sitten takaumia ja sitten semmoinen rakenne. No vähän niin kuin joo, siis se vielä mä hain sitä siis tavallaan, että sitten meillä oli semmoinen välivaihe, että sitten kun mä olin kirjoittanut sitä minämuotoista vähän jonkin verran, niin mä laitoin sitten, me oltiin soittu Mikon kanssa, mä laitan sille niin kuin semmoisen maistiaisen, ja silloin sitten mä muistan, kun Mikko soitti mulle se, että hei, nyt
on niin kuin tosi paljon parempi. Oh, toi on niin ihana tunne. Eikö? Ja tota, on. Ja sitten se oli tietysti mulle tosi tärkeä siinä kohdassa. Ja sitten mä lähdin niin kuin jatkaa sitä. Mutta mulla kesti varmaan, siis kesti ihan tosi kauan, paitsi löytää se minä-kertoja, joka ei ollut minä, mutta lähellä mua. Ja jolle oli tapahtunut osin samoja asioita kuin mulle ja osin tosi eri asioita. Se kesti tosi kauan. Mä unostelinkin, että se oli ehkä yksi syy, miksi mä olin niin kuin välttänyt sitä minä-kertoa. Mä kuuntelin sun näitä podcasteja, niin sä pohdit sitä mun mielestä jossain just liittyen sun romaaniin. Että se oli musta iso duuni ja se tavallaan se duuni tarkoitti sitä, että se piti vaan kirjoittaa niin kuin läpi tavallaan sen kirjoittamisen läpi. Se sitten löytyi sieltä se Veera. Semmoinen niin kuin oikea sävy niin, että se minä alkoi tuntua eri minältä kuin sinä. Just niin. Että sä olit yrittänyt tavallaan sen takia just ottaa etäisyyttä, olit käyttänyt häntä, mutta joo, sitten se minä oli tuntunut liian läheiseltä. Mutta sitten sä löysit niinku, sit tavallaan se tyyli pikkuhiljaa paljastui sulle sen, että okei, nyt tää on tää. Niinku, ja sitten se niinku rakentui siinä, että mä tavallaan, sit toinen mitä mä tein, ja tämän muistan joku kirjoitusprosessissa kuuntelin niitä sun aikaisempia podcasteja, ja siellä mulla on erityisesti painunut mieleen Riku Korhonen, jos taisi olla kaksi osaa jopa, koska Riku puhui musta ihan superhienosti kirjoittamisesta silloin. Ja musta Riku puhui siitä, että miten kauan se hinkkaa alkua, että alku pitää saada niin kuin ikään kuin, mä en tiedä, onko nämä nyt Rikun sanoja, että se pitää saada soimaan, mutta soimaan ehkä se mun, että tavallaan pitää saada se alku silleen, että tässä on nämä elementit, tässä on tämä henkilö, tässä on tämä jännite, tästä lähtee, ja sitten sen jälkeen se niinku alkaa jotenkin, ne palikat alkaa niinku yhtäkkiä asettua helpommin paikalle, niin mun kokemus on tosi paljon toi, että mä hinkkasin alkua sitä, että mistä paitsi sitä henkilöä, kertoja, että kuka se on, miten se näkee maailman, mitä se haluaa kertoa tavallaan, mitkä semmoista asiat, mitkä on vaikka mun omia muistoja, että mä hyödynsin, mitkä on semmoisia, mitä se nyt haluaisi just kertoa ja mitä sille on tapahtunut ja niin kuin kaikki se, niin sitä hinkkasin siis todella kauan. Joo, toi on tosi hyvä niin kuin, ja siinä on tosi hyvä alku, että siinä on niin kuin, se monella tasolla toimii, että siinä on niin kuin muutama semmoinen tosi lyhyt luku, jotka niin kuin, no ensinnäkin on helppo niin kuin kiva nopeasti lukea, kun on lyhyitä. Se on aina musta hyvä, kun kirja alkaa silleen lyhyillä jutuilla, koska sit se, niin kuin, ne paitsi toimii semmoisena vähän niin kuin, että okei, tästä tuossa on kyse, mutta sitten myös niin kuin, lukija tulee aina kirjaan sille, että miksi mun pitäisi tätä lukea. Niin sitten lyhyet jännitteiset jutut nappaa mukana. Mutta ne myös paljastaa paljon, ne kertoo heti alussa, että tässä on kyse tästä, että en ole, niin kuin, tai Veera kertoo, että en ole tuntenut isääni koskaan, siis mä en tälleen parafraasaan. Mutta siinä on hirveästi jännitettä, koska siinä ei, jätetään paljon myös kertomatta, niin se tasapaino on tavallaan se, joka luo sen jännitteen. Mut, ja muutenkin tuo jotenkin, täytyy sanoa tuosta alun tärkeydestä, niin se on musta kanssa tosi hyvä niin kuin vinkki, että silloin kun on jo tietää aika paljon, mitä alkaa tehdä, mutta ei tiedä, mikä se tyyli on, niin kannattaa sitä alkua miettiä, että onko tämä semmoinen teos, joka oikein näitä alkusivuja silmäillessä tulee semmoinen fiilis, että niin kuin tätä haluaa alkaa jatkaa. Vähän niin kuin kannattaa jotain taustakangasta, niin kuin, tai siis maalauksessa sitä taustaa varmaan miettiä aika paljon, koska siihen asiat asettuu, sitten, niin kuin ne, mitä siinä on. Niin hyvin tehty siis se alun kanssa. Joo, kiva kuulla. Siis kyllä se oli, niin kuin sit kun se löytyi, niin se oli, että okei, että näin tästä tavallaan heitetään niin kuin lukija heti sinne keskelle. Se jännitte, se iso kysymys on siinä heti henkilö, päähenkilö tulee niin kuin aika heti ja sitten se iso kysymys, mikä siinä on tavallaan se, minkä ratkaisua ehkä sitten lukija jää, jos kiinnostuu, niin jää seuraamaan, niin on siinä niin kuin ihan ensimmäisillä sivuilla. Niin se tuntui, mutta siihen ei päätynyt silleen, että nyt tästä mä vaan aloitin kirjoittaa romaani ja se lähti suoraan siitä, vaan siis sitähän oli, en mä tiedä montako sataa eri versiota. Ja sitten tietysti ne seuraavat palikat tavallaan, ei paitsi ihan alku, niin sitten miten siitä sit mennään siihen. Tavallaan mä opin hirveästi tarinan kuljetuksesta, koska se on esikoinen, niin sitä esimerkiksi, että jos myöhemmin kerrotaan isoäidistä, niin isoäiti kannattaa tuoda mukaan aika alkuun, niin se pitää tehdä silleen luontevasti, eikä silleen, että lukija haistaa, että nyt tässä kerrotaan isoäidistä, koska isoäiti myöhemmin tulee mukaan tai sen tyyppistä, että
niin kuin se oli mulle semmoista vähän niin kuin, mä olin vähän harjoitellut sitä jossain, mä oon kirjoittanut pikkasen niin kuin erilaista lyhyt proosaa liittyen taide, noin valokuvataideprojekteihin, niin ensimmäiset semmoiset tosi niin kuin sepitteelliset kokeilut mä olin tehnyt ennen kuin mä rupesin kirjoittaa tätä, ja sitten mä nyt oikeastaan tavallaan aloin niin kuin vähän nauttia siitä semmoisesta ehkä tietystä, mä en tiedä, juoni on musta jotenkin vaikea sana, tai mä vierastan niin kuin juonia, mutta ehkä semmoinen musta kirjailija voi olla vähän semmoinen juonikasta, juonitteleva siinä, että se säännöstelee tietoa, että miten se tieto tuodaan lukijalle sillä lailla, että se aina niin kuin haluaa lukea seuraavan luvun, että sitä kiinnostaa, että se ei jotenkin niin kuin lerpahda mielenkiinto tai jännite. Joo, toi on musta tosi hyvä. Monet on niin kuin jumissa jotenkin sen kanssa, että mä en ole just mikään juoni-ihminen tai näin. Mutta sitä asiaa voi just ajatella sitä kautta, että toi tosi hyvä, että miten, niin kuin, miten säännöstelee tietoa. Toinen on se, että vähän niin kuin, että miten mä sommittelen näitä asioita suhteessa toisiinsa. Siis sillä, se on vähän niin kuin sommittelua myös. Joo. Kerro vähän siitä, että miten sä sitten, kun jos puhutaan kuitenkin, toi on just lähes 400-sivuinen kirja, aika väljästi taitettu siis, että se ei ole mikään, se on ihan keskimittainen romaani. Joo, ei se. Niin siis siinä on paljon matskua, niin mä en ole kirjoittanut noin pitkään ikinä, ja sitten siinä on eri aikatasoja, ja se on siis hyvin helposti seurattavaa ja tosi selkeästi jäsennelty teos. Mitä apuvälineitä sä ton rakenteen hahmottamisessa vaikka oot käyttänyt? Onko sulla jotain värikoodilappuja vai miten tuommoinen pysyy kasassa? No toi ehkä liittyy siihen, että miksi kaistaa on ollut kaikille muille aika vähän. Mulla ei ollut käytössä mitään Scriveneria tai mitään, siis mikä ilmeisesti voisi auttaa johonkin tollaiseen. Että kyllä se niin kuin on aika lailla ollut mun päässä se kama. Ja sen takia tosiaan kuormitus on joskus ollut vähän kova. Eli sisäinen kova levy. Sisäinen kova levy kovassa käytössä. No siis samaan aikaan, kun mä niinku olen kirjoittanut sitä, hinkkasen sitä alkua, romaanin alkua varmaan vuoden verran, johon osaksi vaikutti se, että mä sain lapsen siinä välillä, ja mulla on aina aika lyhyitä. Mä kirjoitin paljon, mutta mulla on aika lyhyitä pätkiä, missä mä oon voinut työstää sitä, niin jotenkin mä usein palasin sitten niinku pyörittelemään sitä olemassa olevaa matskoa, ja mä välillä ajattelin, että ei mene mihinkään. Mä soimasin itteeni siitä, mutta sitten tavallaan mulla koko ajan myös tunne siitä, että jos mä saan tämän alun nyt vaan skulaamaan, niin se on niinku ikään kuin lähtölaukaus, ja sitten asiat alkaa sujuu, ja sitten se kuitenkin ehkä menikin enemmän. Niin. Minua kiinnostaa, että miten ne asiat sitten vaikka siellä päässä pysyy, että miten sä niinku tiedät, että okei, tässä vaiheessa tulee tämä takauma, tässä vaiheessa sitten palataan tähän nykyhetkeen, ja sitten tuleekin tämä asia, joka toisen jutun takauma, joka, ja tässä vaiheessa on varmaan pitänyt olla niin kuin jo kerrottuna tämä, koska mä en voi kertoa tätä, jos tämä, niin miten kaikki tuommoiset, niin miten ihmeessä ne pysyy sun päässä? Niin, just niin. No siis mä käytin tosi paljon muistikirjaa. Siis mulla on muistikirja ollut koko ajan, mä paitsi on tehnyt havaintoja, se on niin kuin kaikki sellaisia arkisia havaintoja, mitkä musta on tosi olennaisia niin kuin tekstin niin kuin elävöittämiseksi, niin sitten mä tein koko ajan sellaista, niin kuin, kelasin sitä rakennetta, kun tuli mieleen, mä uskon nyt siihen kyllä tällä kokemuksella, mitä musta aikaisemmin tuntui kanssa aika oudolta puhelta kirjailijalta, että tarina alkaa elää niin kuin mielessä ja alkaa niin kuin rakentua ne kohtaukset. Niin sitten kun mulla tuli jotain mieleen, että hei, että yhtäkkiä joku niin kuin, vähän niin kuin välähdys tai kuva tai joku kohtaaminen tai jotain, niin sitten mä kirjoitin niitä niin kuin jatkuvasti ylös, sitten mä siihen samaan muistikirjaan, mä kommentoin sitä prosessia, mä mietin, mä pyörittelin niitä ideoita, niin että mulla alkoi tavallaan tulla sitten kuitenkin aika selväksi, no ensinnäkin siis selväksi se tarina, minkä mä haluan kertoa, ja sitten sitä jotenkin, se tarinan kaari ikään kuin, eli mitä sille Veeralle tapahtuu siitä alun kysymyksestä, siinä on ehkä kaksi kysymystä. Siinä on niin kuin se, että mitä on tapahtunut, että ollaan tässä pisteessä, ja sitten toinen, että mihin tämä päätyy, tämä Veera. Niin kuin tavallaan se kaari. Ja sitten mulla oli jotenkin hyvin varhaisesti, mulla oli aika selkeänä niin kuin tiettyjä kohtauksia niin kuin pitkin sitä, että tämä voisi tulla niin kuin keskivaiheelta. Tämä tuli hyvin intuitiivisesti tavallaan niin kuin, jotenkin ikään kuin semmoisena niin kuin luurankona tai miten se voisi sanoa, rakennuspuina sille kokonaisuudelle. Semmoinen niin kuin tavallaan, ei kovin tarkka, mutta semmoinen
fiilis siitä, minne about niin kuin kokonaisuutta eri asiat sijoittuu. Niin, ja se tavallaan kyllä. riittää, koska sitten kun sä katsot sitä tekstitiedostoa, niin sä pystyt tavallaan niitä hahmottamaan sieltä. Ja niin kuin sä tiedät, että tässä on järkeä, vaikka se ei olekaan mikään kirkas niin kuin visuaalinen tavallaan värikoodattu esitys. Joo, ja eikä mä en tiedä, toimisiko se värikoodas sitten, niin mä en tiedä, se tavallaan musta tuossa oli, aika, siis periaatteessa musta se tarina aika perinteinen, mä en tiedä, kirjallisuus ehkä niin paljon, mutta mä jotain vähän leffakäsikirjoitus, niillä on varmaan joku termikin sille, nyt onko mä oon unohtanut, mutta semmoinen aika klassinen sellainen, niin kuin, jos on ehkä sankaritarina, mutta semmoinen, että on joku vastoinkäyminen tai on joku handicappi, syntyy vaikka vähän niin kuin joku rumaankanpoikainen. Ja sitten se, että miten sä niinku, ehkä ensin kiellät tämän sun handicappis, ja sitten sit sä oot pakotettu kohtaamaan sen pimeyden, tai tässähän on tämä tyhjyysmetafora, niin joudut kohtaamaan niinku ne demonisi, ja sitten tulee joku jonkinlainen katarsis tai jonkinlainen vapautuminen. Niin tämähän on tuommoista aika silleen aika sellainen klassinen tarinankaari. Niin, niin sitten ehkä se liittyy siihen, että esimerkiksi, että päästäkseen siihen katarsikseen, niin sunhan pitää viedä päähenkilö aika niin kuin tummiin vesiin esimerkiksi. Että tavallaan se ei musta tuntunut niin vaikealta sitten niitä, jotenkin sitten se tarinan rakentaminen siinä mielessä. Ja sitten tästä on jo jotenkin puhunutkin, että sitten yksi mikä mua ohjasi oli jotenkin niiden, kun toihan koostuu aika paljon semmoisista niin kuin fragmenteista tai semmoisista niin kuin palasista, muistoista ja palasista ja kohtauksista. Mä aika paljon tein sitä, että mä mietin, että niin kuin päästäkseni seuraavan kohtaan, niin mitä tähän väliin tai tähän kohtaan just voisi tarvita. Ja mulla oli mielessä semmoinen, kun mä joskus parikymmentä vuotta sitten ekseni kanssa katsottiin DVD-elokuvia usein ohjaajan kommenttiraidoilla, ja se, miten ohjaajat saattoi niin kuin kommentoida kommenttiraidoilla. Mä en tiedä, onko tämä nykykuulolle näissä tuttu konsepti. Se oli se niin kuin tietty kiva aika, joka kesti 10 vuotta, jolloin oli DVD, ja se tarkoitti, että se formaatin mukana niin sai katsoa elokuvia kommenttiraidoilla. Just se niin. Se siistiä, mutta se on vaan kadonnut, koska se esitysmuoto ei ole enää olemassa. Niin. Se on niin ihan absurdia. No se on absurdi, koska sehän on oikeasti musta, sehän on ihan järjettömän opettavaista. Mä en tiedä, miten esimerkiksi elokuvaopiskelijat nykyään, saaks ne sen, tai elokuvan tekijät, saaks ne sellaista välinettä itselleen, onko joku korvaava. Ja se oli tosi kiehtova, että jos se oli joku hyvä leffa, niin saattoi katsoa ensin sen leffan, sitten sen jälkeen sen vaikka ohjaajan kommenttiraidalla, sitten vaikka kuvaajan kommenttiraidalla, sitten vaikka you name it. Ja niin mulla jäänyt mennään heti siihen juttuun, mutta olisiko siis kiinnostava siis kirja? Mä haluaisin siis julkaista ainakin oman kirjan sille omalla kommenttiraidalla. Niin, no ihan. Marginaalisesti silleen, toi on tosi vaikeaa kirjoittaa ja kyvyttää. Ja tossa, tää tulee suoraan mun omasta elämästä. Ja tää on ihan keksitty, eikö se aika hyvin keksitty, koska tää on oikeasti tapahtua. Mutta ihmiset ei koskaan tajua, miten nerokas mä oon, kun mä keksin näitä juttuja, vaikka ne oikeasti tapahtuu. Niin. No niin, mutta joo, niin sä katoit elokuvaa. Niin mä katoin siis mietin sitä tässä kirjoittaessa, että mulla on jäänyt siis erityisesti mieleen näistä leffasessioista siis Robert Altman, joka oli siinä kohtaa jo tosi vanha patu, ja se oli kommenttiraita. Kai käsittääkseni, jos musta on oikein yksi viimeisimpi elokuva, oli Gosford Park, joka on semmoinen luokkayhteiskuntaa brittiläistä kuvaava, ehkä noin 20-luvulle sijoittuva, missä on aivan valtava henkilökaarti huippunäyttelijöitä, ja se pitää se jotenkin kasassa. Niin kuin musta erokkaasti, niin sitten Robert Altman se kommenttiradalla toisin kuin suurin osa ohjaajista, jotka kertoo hirveästi, että tämä kohtaus kuvattiin silleen tälleen ja tolleen ja sitten jotenkin näin. Niin se saattoi olla se, että se ei sanonut juuri mitään, se toi silleen joku kohtaus, että no tämä kohtaus on tässä, koska piti näyttää, että päähenkilöä nöyryytetään tai että siitä tulee paha mieli tai se sisuuntuu. No mä vähän niin kuin liian simppelisti ilmaisen, mutta se niin kuin rakensi tavallaan se. No mutta siis simppeli, jos kuulostaa sieltä pointilta tavallaan. No just niin, siis tavallaan, että jokainen kohtaus oli olemassa sen psykologisen rakenteen jotenkin niin kuin, ja ehkä myös jännitteen ylläpitämiseksi semmoisessa kokonaisuudessa, joka ei suunut hajota, koska siinä oli niin paljon erilaisia hahmoja. Ja aivan. Toi oli niin kuin se. Niin, toi auttoi sua tavallaan aina perustelemaan itsellesi, että miksi tätä kohtaa tarvitaan tai mitä niin kuin. No, paitsi sitä, niin. Joo, siis paitsi, koska mä jotenkin ajattelin, että ei saa laittaa niin kuin kauheasti turhia asioita kirjaan, niin sitten toinen oli tavallaan se, että mä saatoin miettiä, että mitäköhän, kun mä mietin, että miten mä niitä erilaisia palapelin palasia, kun siinähän aikajana hän on aika jännä, että siinä liikutaan ajassa aika paljon siinä romaanissa, niin
Tässä välissä tuntuu, että tästä romaanista on sellainen kuva, että se on joku hirveä hämähäkin seitti, niin kuin vaikka se on siis, tavallaan tosi, siis tosi luonteva suoraviivainen, se ei askarruta lukijaa ollenkaan, mutta ehkä sen takia minua myös kiinnostaa siitä rakenteesta puhua, koska se on silti niin kuin, siinä näkyy tavallaan vaivan näköä, että se on niin selkeä ja helppoa. No niin, ja sitten toi oli ehkä sitä, mä niin kuin ajattelin, että mitä seuraavaksi tarvii tai niin kuin, että miten mä saan sen tavallaan niin kuin sen, just sen, että siinä vaihdetaan paikkaa tai liikutaan ajassa tai muuten, niin miten ne niin kuin silleen, ehkä sitten tunnetasolta psykologisesti perustelee itsensä kukin kohtaus juuri sillä paikalla, missä se on. Hyvä. Kertoisitko sitten vähän siitä, että millaista apua sä sait tuossa prosessissa sitten niin kuin eri vaiheissa, siis sekä kustannustoimittajalta, että oliko sulla esilukijoita tai jotain tämmöisiä? Mikko Rouhiainen varmaan oli niin kuin tärkein kumppani tuolla matkalla, tekee mietinkin kuvata sitä niin kuin matkasta romaania, koska Mikko tosiaan näki sen, ne kaikki hapuilevat yritykset siellä alussakin. Mä itse asiassa kirjan kiitoksissa kiitän Mikkoa siitä, että muistaakseni sulle niin, että kiitän siitä, että loi turvallisen tilan olla keskeneräinen. Ja mä mietin siitä, kun mä tämän kiitokseni laadin, että miten osaanko mä paremmin tai täsmällisemmin ilmaista sitä, mutta sitten mä jotenkin en löytänyt siihen muuta sanamuotoa. Mutta se niinku liittyy siihen, että mulla oli niinku siitä meidän yhteisössä tosi hyvä fiilis, koska jotenkin musta tuntui, että silloinkin kun meinasin vähän hukata, en luottanut itseeni tai ihan siihen tarinaan tai ratkaisuihin tai meinasin jossain kohtaa kadottaakin olennaisia, niin sitten Mikko jotenkin tavallaan vähän niin kuin ajoittain paremmin kuin minä näki tai tuntui näkevän, että mihin tämä on menossa. Että sen näkemys, joka oli musta niin kuin hyvin samansuuntainen kuin mulla, niin se oli jotenkin jossain kohtaa just sopivasti järkähtämättömämpi kuin mun, varsinkin sitten loppuvaiheessa, kun alkaa kierrokset nousta ja alkaa helposti niin kuin melkein panikoidakin, että joku semmoinen niinku ymmärrys siitä, mihin on menossa ja mitä ollaan tekemässä, oli musta tosi niinku, tai mulla oli hyvin vahva kokemus siitä, että Mikko niinku hiffas, että minkälaista teosta tässä ollaan tekemässä. Se on kyllä tosi tärkeää, siis melkein sitä niinku hassua sanoakin, että se on tärkeää, koska se pitäisi olla itsestäänselvyys, mutta monilla on kuitenkin kustannustoimittajan kanssa semmoinen epämääräinen hiertävä kokemus, että se ei kunnolla tajua. Niin kuin, ja sitten jos on semmoinen fiilis kustannustoimittajasta, niin sitten kaikki sen palautteet on vähän hankala ottaa vastaan. Silloin kun tuntuu, että toinen tajuaa, niin sitten se voi lyhytsanaisestikin sanoa jotain järkähtämätöntä. Niin sitten sen, niin kuin, sen pystyy ottamaan vastaan. Niin. Ja sitten jo yhdessä me niin kuin Mikon kanssa pohdittiin niin kuin sitä just sitä paitsi rakennetta, niin sitten sitä fragmentaarisuutta ja aukkosuutta. Se oli semmoinen, missä Mikko niin kuin rohkaisi mua siihen aukkosuuteen ja muistan, että sanoi että lukija kyllä täyttää ne aukot. Ja sen mä nyt sitten, kun kirjaan ulkona ihmistä sitä lukee, niin todella on konkreettisesti huomannut, että lukija todella täyttää, tai siis siitä palautteesta minä olen kuullut, että lukija täyttää ne aukot, ja se jotenkin itse asiassa niin kuin ehkä palveleekin lukijaa, että siellä on sitä tilaa omille tulkinnoille tai omille elämyksille. Mitäs muut jotkut lukijat? No minulla oli aika monta esilukijaa ihan, koska mä itse jotenkin kuitenkin sit viime kädessä uskon niin sitä, kun sitä melkein pyhää tekstiäänkin sitten vaalii ja on herkkänahkainen, niin sitten mä kuitenkin uskon siihen, että yhteistyössä on silleen voimaa, että yksi ystävä Teemo esimerkiksi on tekee muun muassa leffakäsikirjoituksia, häneltä sain hyviä vinkkejä, muun muassa opin sellaisen käsitteen kuin jonkinlainen, mä en taas tiedä, mikä se on suomeksi, mutta semmoinen vähän niin kuin kello, että tavallaan alussa lukijalle tai elokuvissa katsojalle niin kerrotaan, että saa niin kuin tietää, että on joku kysymys, joka johonkin aikaan mennessä ratkeaa, että se tavallaan on niin kuin tietoinen siitä, että tai ei yleensä ole kauhean tietoinen, mutta se on kuitenkin siellä jossain taustalla tikittämässä se kello, joka kertoo, että tämä alussa luvattu asia ratkeaa silloin ja silloin. Että tavallaan kello pitää niin kuin laittaa käyntiin. Jotenkin, just niin, jotenkin niin kuin, näin. Niin se luo väistämättä jo yhden jännitteen siihen. Niin kuin. Just niin. Niin kuin tämän tyyppisiä tavallaan tämmöisiä niin kuin ehkä dramaturgisia tai tämmöisiä aika hyviä niin kuin kikkoja. Sitten
mun mielestä hyvä oli se, että kun oli monta esilukijaa, niin ihmiset kiinnittää huomiota lukijoina niin eri asioihin, että sitten oli taas yksi ystävä, joka kiinnitti huomiota paljon niin kuin detaljeihin ja kuvailuihin, ja saattoi sanoa, että tässä sä musta kuvailet niin kuin ihan pikkasen liian yksityiskohtaisesti, että tämä vähän niin kuin rikkoo, että tulee vaikka itsetarkoituksellinen olo tästä kuvailusta, mikä oli mulle ihan halleluja ihanaa, koska musta kuvailussa on just olennaista, että sitä ei niin kuin alka mehustele aivan liikaa, koska sitten siitä tulee sellaista, no tiedät, semmoista vähän niin kuin mehustelua. Niin, että tämä pitää olla sen verran, kun se tarvii. Just niin, ja sitten jos on ellei joku... sen tekstin tarkoitus ole niin kuin mennä siihen suuntaan, että mehustellaan. Niin, ja semmoistakin on, mutta mä en ole semmoinen mehustelija, niin se voi olla vähän niin kuin tyylirikko. Niin siis se oli hyvä, että oli useampi esilukija, ja jotkut niin kuin haastoi enemmänkin, että ne oli sitten semmoisia parista asiasta, niin kuin vaikka rakenteeseen liittyvästä. Siinä romaanissa on vähän semmoinen pikkasen ehkä epäortodoksinen ratkaisu, että siellä on yksi semmoinen vähän isompi sivujuoni aika loppupäässä, joka klassisestihan sanotaan, että romaanissa olisi niin kuin alussa tuodaan, esitellään henkilö ja teemat ja maailma, tuodaan lukija maailmaa, ja sitten loppuun kohden se pitää ikään kuin sulkeutua ja niin kuin alkaa kuroutua umpeen, että lopussa ei pitäisi tuoda ihan hirveästi niin kuin uusia asioita, niin siellä verraten loppupäässä tulee semmoinen niin kuin ikään kuin sivujuoni, ja se oli semmoinen, mitä sitten niin kuin jotkut esilukijat vähän kyseenalaisesti, niin se oli esimerkiksi semmoinen, että me sitten Mikon kanssa niin kuin pohdittiin, ja se oli tosi tärkeä mulle, että Mikko oli sitten kuitenkin niin kuin mun kanssa myös sitä mieltä, että se on nyt vähän semmoinen, että jos se on niin kuin romaanissakin asia, joka ikään kuin on vaikea kertoa, niin vaikeat asiat kun on kertoa, niin ne yleensä sitten kerrotaan niin kuin tyyliin. Mä oon samaa mieltä. Eteisessä, kun ollaan jo lähössä takki päällä. Tai... Joo, just näin. Mä oon samaa mieltä Mikon kanssa. Musta se oli hyvä, että se oli siinä. Tavallaan mä sanoisin, että dramaturgisesti, tavallaan se, mitä se mahdollisesti rikkoo dramaturgisesti, niin se perustelee sillä niin kuin totuudellisuudellaan tai jotain tämmöistä. Niin, joo. Ja ehkä nyt semmoinen, että kyllä musta niin kuin esilukijalle sit kannattaa altistaa sitä tekstiä, siis sehän on hirvittävää, se on, tai siis minua hirvitti. Ja sitten ehkä hirvittää se, kun läheiset lukee, ja siinä on kaikki niin kuin menee se, että hyväksytäänkö minut, menee vielä läheisten kanssa, niin kuin erityisesti sekaisin, tai mulla oli jonkin verran läheisiä, jotka kommentoi, ja sitten heidänkin voi olla vähän vaikea kommentoida, koska he tavallaan tuntee mut paremmin kuin joku random lukija, mutta se on muista tosi hyvä harjoitus sille, että sitten kun se teksti on oikeasti maailmassa, niin sittenhän se on siellä maailmassa. Jep, mä kyllä kans kannustan siihen, että kannattaa, vaikka on monesti kaikenlaisia deadlineja, niin kannattaa ottaa siihen. Mä ajattelen niin, että siitä voi olla vain hyötyä, että ottaa mahdollisimman paljon erilaisia iskuja vastaan siinä prosessissa, koska sitten niin kun ne hyödyttää sitä kirjaa, kunhan niitä on aikaa siis just sulatella. Ja sitten niin kuin rauhassa ottaa siitä, mitä ottaa, sitten palata taas tuoreen mielen niin kuin muokkaamaan se tekstiä, jonka näkee nyt taas sitten omin ehdoin uusin silmin. Just niin. Tavallaan sen palautteen niin kuin avulla, mitä tavallaan on, mitä siitä on itselleen sulattanut. No kirja on ollut, mennään niin kuin suoraan siihen, että sait kirjan valmiiksi ja se julkaistiin, niin kerro vähän siitä, että mikä tässä kirjan vastaanotossa tai tässä niin kuin kirjan jälkeisessä niin kuin todellisuudessa on sua vaikka yllättänyt tai jotenkin hämmentänyt tai mitä vaan? No siis mä pääsin sillä ehkä helpolla, tai mulla on kerrottu, mä pääsin helpolla, mä uskon sen, että sen kaksi isompaa lehtikritiikkiä tuli niin kuin samana viikonloppuna, kun se ilmestyi se kirja, että mä en joutunut niitä odottaa tai jännittää, se oli niin kuin voin kuvitella vaan, että se oli niin kuin toisenlaisen tilanteen verrattuna, että se oli helpotus. Ja sitten palautetta on tullut niin kuin lukijoilta, paitsi tutuilta, niin tuntemattomilta aika niin kuin lähti tulemaan varsin pian aika paljon. Mä vähän osasin sitä silleen ounastella, että kyllä, että toi, kun kirjoittaa, niin kuin, kirjoittaa vanhemmuudesta, tai paitsi niin kuin vanhemmuudesta, mutta myös ehkä kohtaamattomuudesta tai poissa olevasta vanhemmasta, tai tässä tapauksessa isästä, niin
sehän on niin kuin, kaikille ei ole poissa oleva isä, mutta kaikille meillä on isä. Eli meillä on kaikille joku kokemus isästä tai äidistä, ja aika monella meistä on kokemus myös omasta vanhemmuudesta. Ne on usein sellaisia, että sitä omaa kokemusta, tai siis usein, vaikastaan mekin aina, että se oma kokemus on hyvin vaikea mennä toisen housuihin, koska se oma kokemus on niin fundamentaali. Niin mä tavallaan niin kuin meni semmoisen niin kuin universaalin äärelle yksityisellä tavarilla, niin kuin tietysti kirjallisuus oikeastaan nyt aina, mutta kuitenkin mä niin kuin ajattelin, että kaikille meillä on joku ajatus isyydestä ja mielipide. Mielipiteethän on nykyään tosi vielä ehkä enemmän kuin aikaisemmin, tai niitä ilmaistaan ahkerasti, niin mä niin kuin ajattelin, että tavallaan on niin kuin potentiaali, valmistaudus, että on potentiaali niin kuin puhutella ihmisiin, mutta sitten voi tietysti, sehän tarkoittaa myös sitä, että voi tulla niin kuin, negatiivistakin palautetta. Se ehkä niin kuin ollut se, mikä on ollut yllättävää ja tavallaan aika lohdullistakin, on se, että miten ihan järjettömän eri tavalla ihmiset lukee kirjoja ja näkee niissä asioita. Niin, se ei ole sun hallinnassa, että kaikkea voi pelätä ja sitten yksi pelko osuu toteen ja sitten tulee kolme erilaista kokemusta, jotka ei ole suunut ajatellakaan. Niin. Että joku pitää niin kuin, latteana tai ei ole, niin kuin, ei ole koskettanut, mennyt ihan ohi. Ja sitten taas joku on kirjoittanut mulle niinku vaikeroineensa lukiessaan ja pitäneensä taukoja, koska meni jotenkin niin ihon alle. Että jos se skaala on niinku tota, niin sittenhän siinä voi vaan kirjailleen olla vaan niinku, tavallaan niinku nostaa kädet ylös ja olla silleen, että todella se on niinku pois mun käsistä. Että se, ja niinhän sen kuuluukin olla siellä. Se elää nyt lukijoiden mielessä se teos. Ja käy niinku keskustelua muiden ihmisten oman kokemusmaailman ja havaintomaailman kanssa. Mulla tuli vielä mieleen kysyä semmoista, että miten mä nyt tätä lähestyisin? Sulla on ollut joku oma, niin kuin oma kohtaisuus tuossa aiheessa niin kuin liittyen isättömyyden kokemukseen, ja sit sä oot kirjoittanut romaanin, jossa fiktiivisellä henkilöllä on niin kuin samansuuntaisia kokemuksia, mutta tässä fiktiivisessä teoksessa siihen liittyy paljon muuta myös. Se, mihin mä yritän tässä päästä, niin on se, että joskus tai monesti ajatellaan, että kirjan kirjoittaminen jostain selkeästä aiheesta niin jotenkin muuttaa ihmistä. Onko sulla ollut semmoinen niin kuin tunne, että toi kirjan kirjoittaminen on jotenkin muuttanut sun ihmisenä ton aiheen suhteen tai saanut jotain closurea, vai onko se closure pitänyt saada joskus aikaisemmin, että pystyy edes kirjoittamaan tämmöistä kirjaa? No ehkä toi nyt jälkimmäinen. Kyllä mä sillä mä en tiedä, kumpi on ensin muna vai kana, mutta siis kyllä tuo kirja sillä jollain tavalla on syntynyt semmoisesta sanomisen niin kuin pakosta tai sellaisesta eksistenssin pakosta, että tavallaan sen mä myös jaan henkilökohtaisena kokemuksena, mikä on sen päähenkilö Veeran kokemus. Se on tietynlainen niin kuin mitätöidyksi tulemisen kokemus tai se, että ei ole, niin kuin, ole ikään kuin ei olisi olemassa. Niin se on tavallaan siellä niin kuin tuo sen tietyn... Jos kirjoittaa tuollaisen kirjan, niin ei varmaan ole sen jälkeen semmoinen olo, että olisi enää mitätöity tai ei olisi nähty olo. Ei. Se varmaan liittyy siihen. Mä vähän jotenkin hätkähdin, kun Hesarin kritiikissä puhuttiin niin kuin vallasta siinä, kun mä jotenkin itse niin kuin tavallaan, mutta mä ajattelin, että kyllähän se sitä on, että sehän on tietynlainen semmoinen niin kuin oman tarinan haltuunotto, ja nyt mä tässä sanon oman tarinan, vaikka se onkin Veeran tarina, mutta kuitenkin semmoinen... Jonkun niin tunnepohjaisen kyllä, joo. Tavallaan. On. Ja sitten se, mitä sä sanoit siihen viimeiseksi, niin kyllä mä niin kuin itse ajattelen, että vaikka toi on niin kuin spesifisti ehkä sitten kertomus isättömyydestä ja sen vaikutuksesta niin kuin aikuisen ihmisen elämään, siihen on musta paljon muitakin rakkautta ja rakkauden päättymistä ja vanhemmuutta teemoina, niin sitten ehkä vielä enemmän ylätasolla, niin sitten mulle se on vähän sitä, mitä mä tuossa alussa sanoin, sitä, että niin kuin sen semmoinen tarina, niin kuin, että hyväksyy sitä, että on jäänyt paitsi jostain tai joku unelma ei ole toteutunut tai on joku semmoinen niin iso haave, että yksinkertaisesti se ei tapahtunut, mitä olisi toivonut. Tai elämässä puuttuu jotain asioita, mikä se meillä kellekin sitten on, mitä kokee, että olisi halunnut tai tarvinnut, niin miten sen hyväksyy. Se on jotenkin mulle itselläni ylätasolla toi Veeran tarinan tarina siitä hyväksymisestä, ja mä ehkä itse ajattelen, että se on jotain, mikä mulle
on tapahtunut vähän aikaisemmin, ja sitten mä halusin kirjoittaa siitä, mutta mä en oikein osaa sanoa, että miten se prosessi ja sitten se oivallus tavallaan, tämä munakana tulee nyt tässä, mä en tiedä. Joku vielä lopullinen kirkastuminen tai jotain. Niin. Tai, no joo. Niin, mä en tiedä, siis tavallaan mä haluaisin sanoa, että noin, ja mä tavallaan uskoin siihen kirjoittaessa, koska musta kirjoittaessa, mulle kirjoittaminen, jos on ollut aikaisemminkin myös valokuvataiteessa tekee jotain teosta, niin se on niin kuin ikään kuin siinä hetkessä se on vähän niin kuin ratkaisu kaikkeen se teos, että siihen tarvii tavallaan uskoa, ja sitten kun se on valmis, sit se on vähän silleen, että no. Elämä on jatkuu kuitenkin. Niin, ja niin osin samoja kysymyksiä on edelleen vähän eri muotoonsa muuttaneena, tai joo, just näin. Niin kuin ehkä tiedät tunteen, mutta siinä tekovaiheessa pitää olla silleen, että this joo, is the näin. Answer. Ja nyt sulla on tyyne sitten. No nyt tyyne sitten tuli pelastaa, mutta eksistentiaaliselta tyhjyydeltä. Hyvä. Hei, kertoisitko vielä lopuksi, mä vähän ennakkoon sua pyysinkin miettimään niin jotain sun kirjoitusvinkkejä. Eli pari, 2-3 kirjoitusvinkkiä kirjoittajalle, joka ei ole vielä ehkä julkaissut kirjallista teosta, mutta haluaisi. Joo. Niin. No, muistaakseni Lydia Davis, koska mäkin olen lukenut Lydia Davisia, niin Lydia Davis on yksi näistä monistakin kyllä kirjailijoista, jotka vannoo muistiinpanojen nimiin, ja minä kyllä vannon myös muistiinpanojen nimiin, tehkää jumalauta niitä muistiinpanoja, ja nöyrästi. Tämä nöyrä nyt liittyy sille, että mä puhun nuoremmalle itselleni, joka oli laiska ja kuvitteli, että on monta mahdollista elämää, jossa toteuttaa kaikki hienot jutut, ja ei ollut niin kuin, tämä oli ennen kaikkea varmaan laiska ja viitseliä, liian vähän viitseliä nuorempana, niin nyt mä en ole enää, että mä kuljetan, en tietysti ihan aina, mutta jos prosessi on niin kuin aktiivisesti käynnissä, niin mä kuljetan muistikirjaa, mä käytän sitä paitsi niin kuin, niin havaintoihin, mitkä voi tulla ihan missä vaan, bussissa, ratikassa, taloyhtiön pihalla. Voi tulla joku havainto, että nyt mä vaan niin kuin, että mä tajun, että ei, vitsi mun täytyy saada tää. Tai joku, jonkun random ohikulkija, joku lausahdus. Ja aikaisemmin mä siellä katsoin, että se on vähän niin kuin nolo alkaa se ja kaivaa joku vihko esiin alkaa kirjoittaa siihen, mutta nyt mä en yleensä sitten teen sen. Ja ne on ollut ihan valtavan hyvää käyttistä siis kirjoittaessa, koska sen mä opin tuossa, kun rupesi kirjoittaa niin kuin silleen tietoisemmin ja proommin, niin oli just se, että miten tekstiä rakennetaan, niin siinä on niin kuin paitsi sitten voi olla muistoja, sepitettä, dialogeja, niin sitten tosiaan mä oon käyttänyt ihan hirveästi niitä havaintoja, mitä mä oon sitten käynyt läpi, selannut muistikirjoja, että ai vitsi, tässä on joku tämmöinen niinku tuoreus tai joku tämmöinen niinku eletyn hetken kuvaus, ja se voi olla mitä tahansa säätilasta johonkin, en mä tiedä, vaatteen väriin. Eli muistiinpanoja, musta niitä pitää tehdä, tai suosittelen, mieletön väline kirjailijalle. Ja sitten ehkä toisena, niin mä jotenkin sitten sanoisin, että samaan aikaan, kun musta pitää niinku olla tosi kriittinen editori myös omalle tekstilleen, niin luottaa lukijaan, että antaa tilaa lukijalle. Mä itse tuossa, kun mä kirjoitin, niin mä oon yrittänyt kirjoittaa hyvin kikkailemattomasti, tai niin kikkailemattomasti kuin osaan. Aika yksinkertaisesti, ja se ei ole aina mulle ihan luontomasta, koska mun ensimmäinen versio on yleensä sellainen paisuttelevampi, ja korostan kaikkia tunnetiloja ja niin kuin tappiin saakka, ja semmoista on aika rasittava lukea. Mä sit niin kuin siivoon sieltä pois, että jättää tavallaan vaan sen melkein sen, niin kuin sen vähimmän, niukimman mahdollisen ilmaisumuodon, että siitä toivottavasti lukija saa kiinni. Ja tämä toivottavasti on mulla olennainen, niin nyt kun mulla on se kirja maailmalla ja ihmiset lukee sitä, niin mä oon tajunnut, että se että lukija, niin kuin suurin osa lukijasta, ne saa tosi pienestä kiinni. Ne niin kuin todellakin hiffaa. Ei niille tarvitse niin kuin vääntää nupit kaakossa, että hei, että nyt mä yritän sanoa tätä asiaa, vaan niin kuin aika pienillä keinoilla. Ja sitten toisaalta niin ne perusasiat pitää kertoa tosi selkeästi tavallaan, niin kuin yksinkertaisesti. Siis tavallaan, että niin kuin lukija oivaltaa tosi paljon, kun sille antaa niin kuin selkeät perus tavallaan niin kuin puitteet. Et niissä joo. Pitää olla musta yksinkertainen ja selkeä, että niitä lukija ne hiffaa, että missä, mitä, milloin, kuka. Ne pitää kertoa, mutta sitten ne tulkintat ja kaikki, niin ne niin kuin lukija kyllä tajuaa. Mutta noin niin kuin tekstin tasolla muuten, niin
mun mielestä tietyllä tapaa less is more ja aukkoja voi olla ja tilaa lukijalle. Ja näin. Sellaiset oli mun ja Iida Pimenoffin juttelut. Kiitos Iida, kun tulit mukaan ja kiitos VSOYlle myös. Ehkä tuosta Iidan kirjasta vielä sen haluan sanoa, että jos itse kirjoitat teosta, jossa päähenkilöllä on joku selkeä ongelma tai puute ja ehkä jokin niinkin kirkas aihe sillä teoksella, kun esimerkiksi nyt isättömyys on, niin kansi lukee jo ihan opiskelumielessä tämä Kutsu minut. Vaikka et haluaisikaan rakentaa kirjaa ihan samalla tavalla itse, niin mä väitän, että se tapa, jolla Iida onnistuu jotenkin tosi monipuolisesti ja syvällisesti jotenkin moniin valottamaan sitä teemaa, niin on semmoinen, josta kuka tahansa kirjoittaja voi ottaa oppia. Eli vilpitön lukusuositus siis. Ja hei, muistutan vielä, että jos haluat itsellesi tämän Kutsu minut -romaanin, niin kilpaise kommentoimaan mun Insta-päivitystä asiasta. Osallistut sitten samalla kirjan arvontaan. Olisi kiva nähdä siellä paljon kommentteja jo ihan support-hengessäkin. Ja siis millainen tahansa kommentti riittää arvontaan osallistumiseen. Ei tarvitse olla niin sanotusti sanottavaa. Ihan joku munakoiso riittää. That is what she said. Noniin, nyt tää jakso loppuu. Seuraavassa jaksossa taas sitten jotain ihan muuta. En ole ihan varma vielä, että mitä. Jotain hiton kivaa ja kiinnostavaa kumminkin.